น้องที่หลายเนาะเอาแอปเปิ้ลน่ะเจ๊กินได้น้องพ่อใหญ่นี่แล้วย่างมาใจฮากิวะย่อตาละก็ตัวนู้นจะเบี้ยละตัวละก็ตัวเจ้าละจะอ้นเบี้ยละฮิวะก็ตัวno niin. Oikein maukas. Joo, ota. Onko muovipussi? Pannaan taskuun. Joo, okei, laita muovipussi sitten. Minä autan sinä. Täällä, kato. Mä käppön luon aina on. Ei, mun tila. Mun punya ini lama. Mun kyllä kepä lau. Mua audok. Täällä, se vielä hyvä. Onko pussi mukana? Ei oo. Okei. Ei muovipussi. Để punya ini. Tää on ihan vihreä. Joo, on. Tää ihan paljon tuolla. Siinä on ilmeisesti eri lajin omenoita. Joo, ihan kiva, joo. No niin, täällä se vielä sitä. Katsotaan, minä tämä ota paljon. Oi, mä keppän luonเต็มดินมึงใจน้องมึงที่ละมึงผู้ใดมาเก็บกินพ่อใหญ่นั่นเราซิมมึงว่าแซ่บอยู่ว่าสันวาน